Yes, but just as it's done. He's only 4 parts, so ah. Maybe you need about something like this. Yes, that 79.90. Yep. That's pricey. It's Tiger Sweden, so that's why the price is so. That is a bit too much to me at the moment, but. Sinänsä haittaa, ettei ole niin kolikkotaskua. Kyllähän kolikkotaskussakin pysyy. Is this too same price? Yes, that's the same price, yeah. Fire trap. This is pretty cool looking. It's yeah. Not ordinary wallet, so it's good to me. So, let's add this to the collection. Collection, okay. And I think that is. And you like that color more? This. Yes. Yeah. Yeah. And I think this is tämä niinku tällä kertaa tässä, ettei me ihan ylilyönniksi. Okay. Koska vaikka mulle tili tulee huomenna, niin siitä on muutakin menoa ja näin päin pois. Interested in amaranth, they have they are not the ordinary heavy metal band. They have three singers: Elisrud, who sings pop and opera kind of music, and then there is Jake, who sings rock, and there is and third one is Henrik, who is a metal screamer, you know. Yeah, but he's very good metal screamer. And all of the song are very energetic. I can actually play you one my favorite song if you are interested to hear. Okay. No, this is not my favorite, but this is very good song. I always listen to this when I go to the gym or something like that. Amaranth live Turku.
there are 5 weeks, and first week when I'm shooting the beak, I'm a bit too far of the face, but then I move a bit closer, and the feeling and energy go to the roof. Tere, mä pidän ole fucking awesome video, näin tota. Ja oikeesti saa kuulostaa hyvältä, niin se kuulostaa paljon paremmin kuin teistä. Ja sitten ne esiintyy, niin ne on aivan loistavia esiintyjä. Kannattaa oikeastaan katsoa, ees miltä se on. Ja se auttaa muuhankin, koska siis mä saan katsoa. Ja näin päin pois. Joo, tämmönen. Elektrofart on tämän biisin. Siis mun lempityyti on tosiaan Amaran Sine. Ja tota, tää on vähän rauhoitettu, tää on vähän niinku tämmönen. Kyllä sä tiedät, kun meillä kaikki heavy-bändeillä on tämmönen joku sana niinku rakkaudelta sydämelle, niin Amaranthelle se on Amaran Sine. Se on Night Vision, se on Nemo, Camelotilla on Nibila. Ja jos niin Viking Temptationilla on Vikium. Ja näin päin pois. Tää on mun lempi. Mä ostin niitä tän singlen, mitä teillä on. Täällä on ilmeisesti sitten joku huomenna toinen toissa, et oo huomenna. Joo, niin Anne on huomenna. Niin. Tulee huomenna hoitto osaa. Joo, kun mä oon tällä hetkellä PA huomenna yli. Niin toi, semmoista tosiaan mä tuun huomenna ja kyllä mä sit on varmaan jatkossakin tätä käymään, kun täällä on varsinkin noita tämän teemaa, jos. Ja jos. Joo.
Let's continue to our journey to find ewrybody. Of course I know where it is, but I said like that because I feel like it. So deal with it. Interesting looking. I'm always liked Ronja, Ryövärin tytär, Ryövän dötter. So maybe I go watch that play. Who knows? Knows. Yes, and we are outside again. Outside of Hansa Kultatalo. And so on. Some thing. I'm going to smoke a cigarette. I should stop it because it goes away. But it's also very hard to stop it. So I'm gonna do it. Like it or not. Thank you.
better place to eat than Hesburger. Don't go there. If you do not have the niin jos ei teillä ole vaihtoehtoa mennä mihinkään muualle, niin menkää sinne, mutta don't go there. It's